SEMEL-kuljettajan ohje. Jaettu maksu. Jaetun maksun toiminnolla voidaan kuljetuksen kokonaissumma jakaa eri maksajien kesken, joko euromääräisellä asiakasosuudella, tai maksu voidaan jakaa matkustajien lukumäärällä, jolloin taksamittari suorittaa toteutuneen maksun jaon tasaosuuksin jokaiselle maksajalle, tai maksu voidaan jakaa kullekin maksajalle määritellyin prosenttiosuuksin. Maksun jakaminen euromääräisellä asiakasosuudella. Taksamittarin ollessa kassatilassa siirry toimintovalikon seuraavalle sivulle. Valitse toiminto. Jaettu maksu. Valitse euromääräisen maksun jaon toiminto. Aseta ensimmäisen maksajan maksun osuus euroina. Hyväksy maksun jako ja veloita maksu asiakkaalta. Tässä esimerkissä maksajia on 2, joten jäljelle jäävä maksunosuus veloitetaan toiselta asiakkaalta. Maksun jakaminen maksajien lukumäärän mukaisesti tasaosuuksin. Kassatilassa siirry toimintovalikon seuraavalle sivulle. Valitse toiminto. Jaettu maksu. Valitse maksun jakaminen maksajien määrän mukaan. Lisää maksajien lukumäärä. Hyväksy maksun jako ja veloita maksu asiakkaalta. Tässä esimerkissä maksajia on 2, joten jäljelle jäävä samansuuruinen maksun osuus veloitetaan toiselta asiakkaalta. Maksun jakaminen prosenttiosuuksin. Kassatilassa siirry toimintovalikon seuraavalle sivulle. Valitse toiminto. Jaettu maksu. Valitse maksun jakaminen prosenttiosuuksiin. Aseta ensimmäisen maksajan maksun osuus prosentteina. Hyväksy maksun jako ja veloita maksu asiakkaalta. Tässä esimerkissä maksajia on 2, joten jäljelle jäävä maksunosuus veloitetaan toiselta asiakkaalta. Jaettu maksu ei rajoita maksajien lukumäärää ja saman kuljetuksen aikana maksua voi jakaa useammalla tavalla.